Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Yves Rocherin kanssa. Hyvää huomenta. Nyt on sunnuntai ja me ollaan herätty tässä vasta tälleen 9 aikaan. Mun piti itse asiassa jo eilen aloittaa vlogi, mutta ehdin kuvata niinkin paljon kuin yhden klipin ja sit unohin kameran kotiin. Sitten tajusin, että no ei tässä ole enää ehkä mitään järkeä jatkaa. Mutta tänään päästiin seuraamaan taas mun päivää. Mulla on tällä hetkellä siis Espoossa mun äitin luona. Ne on mökillä tällä hetkellä viettämässä vappua, niin me tultiin sit tänne, kun täällä oli kämppä tyhjillään meille, niin me ollaan vietetty vappu täällä. Ja Nala lähti itse asiassa just mun kaverin kanssa ulos. Hän laittoi viestiä, että saanko lainata Nalaa, että ne on menossa ulkoilemaan, niin mä sanoin, että totta kai. Niin se lähti sinne, ja me oltiin toki siis menossa just Nalan kanssa heti tässä aamulenkille, mutta nyt me mennään sitten kahdestaan tonne kävelee. Ja sitten joko tullaan tähän syömään aamupalaa, tai sitten mennään jonnekin, jos me keksitään joku kiva kahvila, missä voisi käydä. Niin tänään ihan rennosti tosiaan aamu alkaa täältä, ja sitten me jossain vaiheessa tossa käydään pesettää auto. Me pitää pestä se niinku sisäpuolelta, kun se on ihan Nalan karvassa ja hiekassa ja kaikessa. Ja sitten me lähdetään ajaa Lahteen. Me tullaan olemaan tosi paljon tässä loppukeväästä ja kesällä niin täällä Helsingin päässä. Joten varmaan aika paljon mun vlogeilla tulee olemaan tätä edestakas ajoa tai sitten sitä, että ollaan täällä. Just esimerkiksi täällä mun äitin luona, missä me nyt ollaan, niin ihanaa kyllä, että tullaan olemaan niin paljon täällä. Mutta joo, nyt sinne lenkille. Ja sitten jotain aamupalahommia. Katsotaan, mitä muuta tämä päivä tuo tullessaan, mutta tervetuloa mukaan uuden videon pariin. Don't be a stranger in the night. Tultiin tänne mun lapsuuden lempparihuudeille vähän kävelee. Täällä on hienoja taloja ja paljon kivoja veneitä ja autoja. Tää riittää katseltavaa, ei edes niinku keskity tähän lenkkiin, kun vaan ihastelee näitä kaikkia taloja täällä. Not me, then someone like me that knows what to do and how to take care of you. But most of all, that deserves you. Sitten pikku imuroinnit, koska me lähdetään täältä kohta, niin jätetään kämppä äitille siistiin kuntoon. Tää löytyy. Saatiin kämppä siivottua ja vaihoin vähän vaatetta ja me käydään nytten hakemaan jostain vähän lounasta. Haetaan jotain snackia ja varmaan jotain juotavaa ja mennään johonkin rantaan hetkeksi istuskelee ja sit me ajetaan vielä mun poikaystävän vanhempien kautta, koska sieltä pystyy pesemään auton tai imuroimaan auton niin kuin sisältä. Sit siitä Lahteen. Nala on ihan done, kun se oli aamulla tuolla lenkkeilemässä luonnossa, mutta nyt se lähtee meidän mukaan vai mitä? Meidän piti hakea pupusta alun perin salaatit, mutta se oli kiinni, joten me haettiin tosta Buongiorno-kafeesta, mikä oli muuten aivan ihana tossa Mekelinin kadun ja Museokadun kulmassa. Siinä Museokadun puolella Töölössä. Ja nyt mulla on täällä ruuat messissä. Mennään tohon Lapinlahden puistoon vähän istuskelee aurinkoa ja syömään lounasta. Ala. Joo, täällä on. Haluut sä? Okei. Joo. Tule. Mennäänkö tonne rantaan? Tänne. Tänne. Sinne. Mene. Tule. Mennään rantaan. Tule. Mennään. Tule. Sinne niin. Me saavuttiin just tänne mun poikaystävän porukoille. Tosiaan tohon pihalle vaan tultiin nopsaa käymään, koska mun poikaystävä imuroi meidän auton. Me tultiin Nalankaan nopsaa käymään tässä niiden rannassa. Tää oli vaan niin ihana auringonpaisteella olla tässä rannassa. Sitten me lähdetään aika lailla kyllä ajaa tästä Lahteen, koska meidän täytyy Lahdessa sit käydä vielä
ruokakaupassa ja katsoa vähän, että mitä kaikkea täytyy kotona tehdä, pestä pyykkiä sun muuta ennen huomista uuden viikon aloitusta, niin täytyy sinne alkaa kohta suuntaamaan, mut nyt vielä viimeiset nautinnot ja auringonsäteet tässä rannassa. Ihana paikka. Ai että, jos seurasit mua jo viime kesänä, niin oot ehkä nähnyt mun videoilla, kun me ollaan oltu täällä. Onko kivaa? Onko kivaa? Niin. Oikeesti mä niin odotan kesää, siis mä en malta odottaa. Kohta me lähdetään tästä rannasta, mä oon kesällä veneellä mökille ja kyllä nyt on puhdas auto. On kaikki desinfioitu mikrokuituliinoilla ja imuroitu ja pudisteltu, niin nyt on kyllä, nyt vielä pestää vähän ulkopuolelta ja sit taas kiiltää. Tästä mä saan niinku satisfaction. Kaikki tämmöset. Saa vaan ampua tuolla vettä. Näkee sen työn tuloksen heti. Sehän tässä on parasta. Olemmeko kotona? Me saavuttiin just kotiin ja mä pahoittelen nyt vähän tästä pyykinpesukoneesta. Me just iskettiin se tossa päälle. Ja mulla on nyt jotenkin tosi epäfreesi olo. Ja mä haluan ehdottomasti nyt puhdistaa mun ihon. Mulla on tämmönen ihan kevyt meikki tänään. Eli pikkasen kulmissa väriä, vähän ripsaria. Ja ihossa mulla on oikeastaan vaan sellainen päivettävä rasva. Ja sit vähän tota valokynää. Mutta mä teen ihan täyden ihonpuhdistuksen totta kai, niin kuin mä teen aina, vaikka mulla ei oiskaan meikkiä. Paitsi okei, jos mulla ei ole meikkiä, niin mä en tietenkään silmämeikin puolestaan nyt käytä. Mutta tosiaan, koska tää video on kaupallisessa yhteistyössä Yves Rocherin kanssa tehty, niin mä tuun näyttää nyt heidän tuotteilla mun ihonhoitorutiinin, etenkin nyt tän meikin puhdistuksen ja ihonpuhdistuksen. Yves Rocher on kasvipohjaisen kosmetiikan pioneeri, ja niiden kosmetiikassa käytetyt vaikuttavat ainesosat on kaikki peräisin luonnosta, joten luonto ja luonnollisuus on Yves Rocherille tosi tärkeetä. Mä oon tehnyt aikaisemminkin heidän kanssa yhteistyötä ja käyttänyt heidän tuotteita. Muun muassa noita vartalovoiteita, kuorinta-aineita ja sitten mulla on ollut joitain niiden meikkejä. Ja nyt tosiaan mulla on käytössä nämä heidän puhdistustuotteet. Täältä löytyy silmämeikin puhdistus. Tuote. Ja tää poistaa siis myös vedenkestävän silmämeikin. Mulla on siis aina vedenkestävää ripsaria, niin sen takia mun pitää käyttää tällaista. Eli tässä on vähän niinku kaksi kerrosta niinku näkyy. Mä laitan iholle tätä Pure Algue 3-in-1 Makeup Removing Jelly. Eli tää on tämmönen ihana niinku jellimäinen, miksi sitä kutsuis. No hyytelömäinen vähän semmonen ihonpuhdistusgeeli. Ja sitten mulla on vielä tää misellivesi, tämmönen kamomilla iho rauhoittava ja puhdistava misellivesi. Niin mä laitan tän sit vielä viimeiseksi ja sitten siihen päälle kosteutan ihon. Mä laitan vanulapulle täältä tätä silmämeikin poistoainetta. Näin. Ja tällä lähtee kyllä vedenkestävä meikki tai ripsari tosi hyvin. Ja Yves Rocherin tuotteitahan löydät muuten niiden verkkokaupasta. Mä voin laittaa linkin vielä tonne kuvausboksiin, mutta sieltä löytyy tosi kattavasti kaikkia heidän tuotteita. Et näiden puhdistustuotteiden lisäksi tosiaan löytyy meikkejä ja sit löytyy iholle just vartalovoidetta ja kuorinta-aineita ja muita. Niin nyt mä oon vetänyt noi silmät. Lähti tosi hyvin kyllä ripsarit. Nyt kastellaan iho ja sit mä laitan ton 3-in-1 ton gelin oikein hieron sinne iholle, niin saadaan kaikki ihomeikitkin sieltä vielä lähtemään kunnolla. Mä ite rakastan tollasia just puhdistusgeelejä tai tommosia gelejä, koska musta tuntuu, että ne jättää ihon tosi puhtaaksi, sileeksi ja raikkaan tuntuseksi. Ainakin mulla on aina, kun saa kunnolla hierottua tommosella geelillä kaikki meikit pois, niin
sit jää jotenkin aivan ihana olo iholle ja nyt ainakin iho tuntuu tosi jotenkin sileältä ja puhtoiselta. Nyt mä vielä vähän viimeistelen. Mä laitan ton micelliveden, puhdistan sillä. Ja sen jälkeen sit kosteutus. Mä käytän tätä samaa vanulappua. Mulla on myös itse asiassa tällaisia kestovanulappuja, mitä mä joskus käytän. Mä aina vähän vaihtelen, mutta miseliveden mä vielä vedän tän vanulapun kautta. Tän jälkeen mä laitan sit kasvovettä, taputtelen iholle. Kun on ilta, niin mä laitan vähän paksumman kosteutuksen sinne, koska yötä vasten sitten se iho palautuu ja uudistuu, niin on hyvä laittaa kunnon kosteutus sinne. Tuoksuu kans aivan ihanalta ja en tiedä näkyykö tästä kamerasta, mutta mulla on ainakin semmonen tosi puhtonen ja freshi fiilis. Mulla oli jotenkin tosi nuutunut ja tiettäkö semmonen ankea olo äsken, kun tultiin kotiin. Ja nyt kun sai ihon puhtaaksi, niin jotenkin heti fiilis parani. Nyt kosteutus, sit mä otan lasin vettä ja lähden vielä vähän ulkoilemaan, kun tuolla on ihana aurinkoinen ilma, niin menen ihailemaan vähän auringonlaskua ja sit vielä kotiin tekee iltaruokaa. Elämästä ylipäätään, mutta myös erityisesti itsestä. Meidän ihana herokoutsi Varpu Suosta tulee pitää mun live-porukalle luennon mielen hyvinvoinnista. Ja nyt mä täällä kuuntelen myös ja samalla vähän purkaan tavaroita. Niin itse miten kiva. Siis tää on kyllä meidän porukassa parasta tuolla herolla, että just aina pystytään ristiin vähän vierailemaan toisten valmennuksiin ja muutenkin. Niin laaja porukka täynnä niin erilaisia upeita ihmisiä, että aina löytyy osaamista joltain osa-alueelta. Ja vaikka mä tykkään itse myös puhua ja luennoida mun ryhmissä, niin musta oli ihana saada nyt joku vierailija sinne. Ja Varpu on kyllä oikea ihminen puhumaan näistä asioista, joten ihana kuunnella itsekin tässä samalla. Nyt on kyllä ihossa siis vitsi niin hyvä fiilis. Nyt mä purkaan mun kamat ja sit mä jatkan liven kuuntelua. Olet töissä tai koulussa, joku menee pieleen. Mikä on ensimmäinen asia, mitä sä sanot itsellesi? Sanoitko sä itsellesi myötätuntoisesti, että no hei, ei mitään hätää, että no vitsi, tää meni nyt vähän vihkoon, mutta Laitoin Varpun luennon tänne kuulokkeisiin ja lähi vähän kävelee. Nala jäi nyt kotiin, se on niin väsynyt tästä päivästä ja koko tästä viikonlopusta, että mä päätin lähteä nyt ihan täysin yksin ja me käytetään se sitten myöhemmin vielä pissalla, mutta tekee hyvää saada vähän omaa aikaa, tiettekö, välillä vaan tulee ihan ilman syytä semmosia hetkiä, että sä et vaan jotenkin jaksa. Vaikka kukaan ei ole tehnyt sulle mitään, mitään ei ole tapahtunut, mutta sulla on vaan semmonen, että jotenkin vähän alakuloinen fiilis. Ja toisaalta mulla on nyt myös menkat, sittain siksi tänään on mulla menkkojen puolesta pahin päivä, koska tää toka päivä on mulla aina pahin, niin on muutenkin vähän sellainen epämukava fiilis kropassa. Sit mä monesti menen vähän kans semmoseen pieneen alakuloseen fiilikseen ja se kuuluu asiaan, mutta siksi just täytyy tunnistaa se ja ottaa itselle aikaa ja lähteä vähän ulos ja hengittää syvään. Mä ajattelin, että mä menen etsiin jonkun semmosen ulkotreenipaikan ja menen roikkuu vähän jostain tangosta, kun tuntuu, että on kroppa ihan jumissa, niin saa vähän avattua paikkoja. Ihan kiva olla taas Lahdessa kotona, vaikka oli kyllä aivan ihana olla Helsingissä siis. En malta odottaa, että päästään uudestaan taas sinne. Someone says that you're coming by. Let me know when you're here. Meet me up for a smoke outside. I regret what I said. Mä tulin just lenkiltä ja me käytiin kaupassa. Ja nyt mä alan tekemään meille puuroa. Isot iltapuurot tuohon noin, niin nukkuu hyvin. Huomenna mä menen aikaisin aamulla Jadenkaa jumpalle. Tänään on ollut ihan täys lepopäivä. Oi, miten hienosti toi aurinko tulee tuolta mun takaa. Niin huomenna on sitten heti aamusta iskussa, kun vetää nyt hyvät iltapalat vielä tähän. Me haettiin tuoreita marjoja, sit vähän matin mangoa, banskuu. Maapähkinävoita tulee ja sit ei ollut mitään kaurapohjasta turkkilaisjogurttia, niin mä otin nyt sit ihan perus, mutta minkäs tasaiseksi. Tänne. Sitten sulla aina pullattaa ne ulos.
Mun poikaystävä lähti nyt vielä käyttää nalan nopea ulkona ja kello on nyt varmaan jotain vähän reilu 9:30. Ja mä menen nyt jo nukkumaan, koska huomenna aamulla tosiaan me mennään Jaren kanssa aikaiselle jumpalle. Meidän CrossFit-boksi aukesi tossa reilu viikko sitten, niin nyt ollaan aina välillä käyty siellä jumppaamassa ja huomenna mennään. Siellä ei ollut ketään muita varannut siihen aamutunnille, niin saadaan ihan kahdestaan jumpata, mikä on kyllä tosi kiva. Joten mä menen nyt unille ja kiitän, että katsoit tämän videon. Ihana, jos viihdyit mun seurassa tänne loppuun asti. Ja muista tilata mun kanava, niin me nähdään taas ensi videon parissa. Siihen asti, moi moi!